mä yritän tästä pikkasen avata sitä kokonaiskuvaa, että miten tämä korvaus tulee teostoon, mitä teidän pitää tehdä, jotta te varmistatte sen oman osuutenne ja miten me sitten se tilitetään teille. Lähdetään ihan liikkeelle perusasioista eli sopimuksista. Tekijä siis tekee sopimuksen teoston kanssa ja teosto lisenssoi sen musiikkipalvelun. Taas artisti, ehkä sama tekijä, riippuen tietenkin tapauksesta, tekee sopimukset sitten sen jakelijan kanssa. Jakelija on siis levyyhtiö tai aggregaattori. Ja nämä taas tekee sopimukset sit niistä master-oikeuksista sen musiikkipalvelun kanssa. Tämän jälkeen sitten se musiikkipalvelu saattaa sen tarjolle, ihmiset käyttävät sitä ja niitä korvauksia maksetaan sitten. Teosto saa omat korvauksensa niistä tekijänoikeuksista ja taas sieltä aggregaattorin tai levyyhtiön kautta tulee ne master-oikeuksien korvaukset sitten sinne tekijälle tai artistille. Miten sitten, kun nämä korvaukset jakautuu siitä ja vähän niistä liikevaihdoista, nämä lukemat, mitä mulla tässä on, eivät ole tarkkoja lukemia. Ne on enemmänkin sellaisia, että mitä alalla yleisesti käsitellään. Meillä on hyvinkin huomattavat salassapitosopimukset palveluiden kanssa, jolloin en voi mennä niihin yksittäisiin asioihin, mutta tämä on sellainen yleinen kuva, miten se yleisesti on. Eli levyyhtiöt ottaa siitä kokonaissummasta noin 55%. Se, mitä sitten se artisti siitä saa, riippuu tietenkin paljon siitä. Tuossa on mainittu 13%, jota nyt myöskin käytetään ainakin tällä hetkellä, kun tuolla maailmalla on ollut tästä keskustelua, niin käytetään monesti tuollaista lukemaa. En osaa sanoa, mikä se on Suomessa tai mikä se on yksittäisenä artistin kanssa, koska se riippuu niitä sopimuksista sen levyyhtiön kanssa. Aggregaattorin kautta toki pääosa niistä tuloista menee sitten sinne esiintyjille. Palveluntarjoaja, oli sitten Spotify, Apple, YouTube, ottaa sitten noin 30% ja sitten musiikin tekijöille jää tekijänoikeuskorvauksia noin 15%.